Joo, eli Topin tarina. Mähän sain Topin, kun on ollut alaikäinen. Topi oli sellainen niin kirttikissa. Se oli esimerkiksi siitä huomaa sen, kun jos se furi, niin se heti nuoli. Mun mielestä on vähän erikoinen. kikinen on ollut siellä kissaa nähnyt, että omiin persooniin nekin kai sitten on tai ovat. Ja siis se oli myös sellainen niin ittepäin niinku kissat yleensä. Ja siellä he teki kiusaa. Esimerkiksi hilo piti ulos lähteä, niin se meni yhtäkkiä sänkyä alle eikä tullut jäät. Ja siis melkein käre yletti ottaa kiinni ja läpytti sitä. Ja siis he teki väliin hitaan hava ulkooven, niin he rappukäytävää. Ja Ja jos sen perä lähti suoraan, niin he alahasti. Ikin se ei lähtenyt ulohasti, vaan ulko tai se alavi oli auki, niin se ei mennyt siitä. Ja siis monet sitä ihmettelikin silloin, minkä takia mä menen hissin asti. Sen takia, koska se oli hiin mä en lähtenyt juoksemaan siis suoraan, niin se olisi mennyt aina alas asti. Ja se oli sellainen, että he teki vähän niin kuin kiusaa. Tai hän on tahdella toi leikki siellä päällä vaan. No silloin sitten kun jouduin sairaalaan, niin se oli ehtinyt mua sitten sen muutamia viikkoja. Ja sitten kun mä pääsin sairaalasta, niin se oli vihane. Ei tullut puske eikä mitään. On siinäkin se meni sitten paris päivässä ohi. Ja siihen se oli sellainen, se oli vielä sellainen, kun se tykkää kinkkumakkarasta. Joo, hän jäti leiväpöydän hoi kinkkumakkaraa ja kävi esimerkiksi jossakin. Niin hän nappasi siihen leiväpäältä. No hyvä vaiheessa, kun hiltuli ikää. Niin sit tuli näitä terveysonkia, esimerkiksi joku hammas meni huonoa kuntoon, sillä oli kauhea särkyä. Sekin oli huomattavasti siitä, että he ei antanut itse koskea. Ja se käveli todella paljon. Et uskoin, että oli kova kivut. No siihen käytiin lääkärin ja voistettiin hammas. Mutta sen jälkeen sitten alkoi nämä epilepsia -kohtaukset. Se tuli myöhemmin todettu, että oli niin herkkä. Että se otti kauhean raumahin lääkäri käynnissä. Sehän ei antanut lääkärin koskea itteensä. Ja Forresta ei löytynyt kyllä ainoa lääkäri, mikä pysty sitä hoitamaan. Muut sano, kun he saa kofista pois ja tollasta. Ja silloinkin, kun mä jouduin sairaalaani, niin he sai epilepsiä kohtaukseen. Se oli ilmeisesti suuri järkytys. No sit kun mä pääsin sieltä sairaalastani... Niin No ei se, no sitten ei mennyt kovin pitkä aika, kun tuli se, että ettei he syöny yhtään mitään. No siis mentiin sitten lääkäri ja he määräsi jotakin lääkettä. Mutta se oli siinä tavalla jo turhaa, koska siellä oli jo se kasvain, mikä teki he vatsakasvain mikä ei ottanut ruokaa vastaan. No hikku, lääkäkään ei auttanut. Niin todettiin ne rönkkien kuvat. Ja nähtiin, että toi huuri kasvain. Ja lääkäri sitten sanoi se, että ettei kannata leikata, että on sen verran ikäinen kissa ja Niinpä sitten siinä siihen, että annetaan he viimeinen piikki. Mä kyllä tiesin vaihe, kun mä vein jo lääkäriin, koska silloin oli sen verran jo ikäihin siellä kissaa. Että mä siis mitään hirveästi hirveä. Hiilua. Yhden tietyhän väliin mielessä, mutta kuitenkin kun se tiesi, että se tuli eteen. Ja se oli virhe ikään, kuin mä sinnekin sanoin, kun mä muistan tarkkaa ikään. Se oli lähemmäs 16, toista kissa. Eli kysyi jo ikää oli. Tässä oli tarina Tofista. Mä tein tää video, takia joku toivo tällas Ja kertoi lyhkäheessä tästä. Terve vaan sitten seuraavaan videoon.